Hello, hello, all my lovely viewers all around our lovely world. My channel just became international. Mut hei, ulkona on ihan törkeän mahtava keli, nauttikaa. Ja sitten kun olette päivän nauttineet mahtavasta kelistä, tulkaapa illalla 21.30 linjoille. Hyvää jutustelua, ehkä VR:ää, hauskanpitoa ja pömpeleitä. Be there. Oi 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 oi. Siinä on, kuulkaapas, olen tätä nykyä oleva äijäpizza. Ennen muinoin tässä olisi varmaan ollut aivan jotain muuta, mutta tätä nykyä todellakin. Tällainen on Galen äijäpizza. Tässä on fetajuustoa, tomaattia, oliivia, punasipulia ja kanaa. Ja nyt siinä taitaa olla myöskin muutama nallukka karkkilainen. Toisinpäin. Oi vai vai. Testi palaa, pasti telaa. Tää on semmonen todellakin hyvän makuinen kokoinen täytettä on. Olen todennut, että tämän kun kietaisee kitusiin, niin pärjää kyllä muutaman tunnin aina eteenpäin. Mut muistakaa, illalla 21.30, be there. Kiitti vaan kaikille, ketkä aina tulette. Kiitos, kiitos todella paljon. Minäpä rupean tässä syömään tämän loppuun. Illaksi onkin sitten äärimmäisen hyvää kanasalaattia. Nähdään illalla. Morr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 r